Pitäisikö mun heittää tohon pommiin? Ihan vittuillaks. Pitäisikö mun käyttää Potion of Strength? Ihan vittuillakseni. Mä voisin kyllä käyttää Potion of Strength, niin saat, se tekin saatte. Käytäpä vua. Sitähän varten ne... No niin, sitä just mä katon kanssa äsken, että kun... Se meni sit käyttämään se siinä vaiheessa, kun ei oo yhtään rottia. Ei oo rottaa. Tämäpä on jo kasuaali, saatana. Ei rottia niinku missään. Joo, kyllä kaikissa peleissä pitää olla rottia, että se on se... Niin, niin, sitä justiin, se on niinku... Ainakin niinku missä, kaikissa fantasia-teemaisissa peleissä pitää olla niinku rottia ihan vitusti. Siis tämmösiä isoja käveleviä rottia. Niin, niin. Eikö tossa ne, tota niin... Toi mikä helvetti se oli? Stick of Truthissakin oli ensimmäinen questi, kun tyyli, että menet tappamaan rottia niin kellariin. Mä en muista. Joo. Oli to, taisi olla joo. On niitä, ja... niitä rottia läpi peliä. Mm. Ainakin mun penis kutia nyt siihen suuntaan, että on ollut rottia. Käy lääkärissä. Sun kannattaa varmaan käydä jossain testeissä, kun sun penikset kutia rotat aina. Ei, kun se on niinku semmonen spider-sensi. Penis rat sense. Mä oon penis. Tunnetaan myös nimellä kondiloma. En oo kyllä ikinä kuullut, että kukaan sitä kutsuu Spider-Sense. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Kondyloma kake oikein. My kondyloma is tingling. Vittu. Se on pelastunut mut monta kertaa, vaan mennyt ihan autoon. Rupee vaan kuttiamaan. Jää siihen saatana, jää siihen kadun kulmalle, rapii penistä se. Ai siitä meni kaksi, niinku rekka meni ohi siitä. Okei. Okay. Asia kunnossa. Ah, se kunnossa.